Tromsa täällä näin, ja täällä ollaan tänään pelailemassa Raft-nimistä peliä. Ja tässä pelissä on tarkoituksena tehdä iso lautta ja selviytyä, saada ruokaa, jne. Ja mä oon pelannut tätä aika paljon, tää mun kakkamaailma, voi näyttää sen. Mä en tiedä mistä tätä nimi on tullut. Mutta joo, semmonen maailma, mulla on täällä näin. Mulla on tällainen maailma, mä vaan näytän, että tällaiseen pitäisi päästä. Mutta nyt mä lähden täältä näin. Ja näytän, että mistä tämä kaikki alkaa. Ja jos mä feilaan, niin sitten se on ihan sama. Ja tota noin. Ops. Enkä mä vaan painannut mitään tärkeää. Tämä on tuleminenksi video. Videoniminen maailma. Ja joo. Mennään pelailemaan. Tervetuloa tähän videoon. Ja joo, meillä on tänään pieni lautta. Meillä ei ole mitään. Meidän täytyy kerätä roskaa. Roska on parasta, joten ruvetaan keräilemään. Ja mä tuun varmaan editoimaan tästä videosta vaan pelkästään ne kohdat, missä tapahtuu jotain. Esim. Ne kohdat, missä mä syön, niin mä varmaan tuun editoimaan ne tulevissa videoissa pois, mutta niin. Voisi oikeastaan laittaa ajastimen päälle, että näkee kuinka kauan kuvaa. Hetki vain, hetki vain. Nyt näkee, jos meinaa mennä yli normin kuvausajan. Ja tässä alussa tarvitsee ihan hirveästi tota rautaa. Ja tää on muuten ihan sairaan uusi peli. Tää on sellainen peli kuin Raft. Ja tää on just alfa. Niin. Tää voi lagaa ihan hirveästi sen takia. Eikä ei oo mun videolla olevaa lagia. Mä oon kuvannut tätä jo kerran testinä. Että miten tää toimii. Niin. Tää toimii ihan hyvin. Mutta toi kuvaus, että se ei niinku. Hyvä, tällainen määrä rautaa, niin sitten ei saa missata. Ei! Ei saa missata, hei. Mitä mä sanoin? Joo, saatiin lehti, mutta mä haluan noin raudat, koska niitä tarvitsee pelkästään alussa. Mut sit kun sä pääset hiukan eteenpäin, sit niitä ei tarvitse enää ollenkaan. Ja juu, Glyffin ja Röpösen kanavalta tästä löytää varmaan enemmän videoita. Ja joo, mutta no oikeastaan Röpösen kanavalta ei tällä hetkellä löydy enempää videoita, mutta jossain kohtaa varmaan löytyy sieltäkin enemmän. Ottakaa pieni breikki, mä yskäsen. Kamat, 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 kamat. Hei, tulkaa, tulkaa, tulkaa. Mä en halua missata noita. Tulkaa tänne. Kädet ei ollut hiirellä, niin ei voinut kerätä kamaa. Noit ei tarvitse vielä, mutta sit kun ollaan saatu ne tärkeimmät asiat, niin sit noita alkaa tarviimaan. Eka tarvitsee saada ruokaan, eka tarvitsee saada vesikerääjä ja sitten tarvitsee saada tuo ruoan kerääjä. Joo. Niin. Tämä on eka facecam video, joka ehkä tulee YouTubeen. Riippuu, miten tää nyt onnistuu. Juu. Nähdään siinä kohtaa, kun ollaan saatu vähän kamaa kerättyä. Vai mitä? Enää yksi ironi, niin sit saadaan tuota noin vesikeräjä niinku kaikki hommat täyteen. Hui, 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 hui. Hai oli todella lähellä. Mä unohdin mainita tosta haista. Tää on siis alfa, eikä tän saa vaan sellaisilta sivuilta. Ei, hai tuli syömään. No, sille ei voinut mitään. Tää saa sellaisilta sivuilta, jotka panostaa niinku muitakin kuin kuuluisia pelifirmoja tekemään noita pelejä, joten niin, tää löytyy vaan sellaisilta sivuilta. Aha, täytyy craftata tällaista kakkaa. Näin ja ei! Me hävitään tää peli. Mä tuhlasin just näihin ämpäreihin kaikki mun raudat. Misklikki. Misklikki. Hetkonen, ei oo hätä tämän näköinen. Mä näen raudan. Tarvitsee vaan niitä 4. Miten toi muka missas? Ei, mä hävisin tää koko pelin nyt. Koska mä tuun kuoleen janoon, koska mulla on vaan ämpäri vettä, mutta se on likaista. Yes. Kuinka paljon se tartti niitä metalleja? Tämä kone. 4. 4. Tuo näkyy yksi. Hei, ota se.
Jees. Yksi airon enää tuolla kaukana. Nyt alkaa yskii. Jes, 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 jes. Keräs se, hyvä. Sitten water collector. Otan se tohon keskelle niin, ettei hai pysty syömään sitä. Sitten täytyy vaan toivoa parasta. On ihan hirveä kasa näitä ämpäreitä tässä näin. Onks mulla on toi peruna tossa noin, niin silloin voi sitten pelastaa itteni, jos mä en sitten tekee tota onkea. Onki oikeastaan voisi pelastaa mut helpommin. No hyvä. Äkkiä kalastelemaan. Olisiko tää pian valmista? No ihan pian valmista. Niin on tämä kalaki. Hyvä. Näin. Hyvä. Otan se siitä. Yeah. Meni tänne näin. Laitan toi tonne vaikka tonne kasi. Huhuhuhuhu. Juu. Joo. Siellä menee jotain kamaa. Voisi kerätä niitä sillä aikaa, kun vettä kerääntyy myös. Sillä. Ei sieltä tuo ämpäri. Se voi pelastaa meet. Oli vielä tätä juttua, niin mä olisin tehdä näin. Onks meillä yhtään aineksia tähän ruoankeräyskoneeseen? Taas alkoi yskimään tämä tyyppi. Eihän tää meillä uusi ämpäri vettä. Ja uusi tuolta noin. Näin. Nyt meillä on ainakin ironia. Ei voisi tehdä nyt sen ruokakeräyskoneen. Ei voikka. Mut mulla olisi semmonen fiilis, että tää video alkaisi olla tässä. Tai ei oikeastaan ei olekaan sellainen fiilis. Vaan sit kun mä saan ruoankeräyskoneen, niin sitten on sellainen fiilis. Et vois lopetella siihen niin. Heti kun tänne toi pari ironia. Onkohan keihäs mahdollinen tehdä vielä tässä vaiheessa? Ei ole, se on ihan hirveän kallis. Tuossa on iron. Hei, ja missattiin se. Nyt muuten voisi ottaa vettä. Joo, otetaan vettä. Hörppy. Pieneen hörppyvettä. Ota vettä. Nyt meillä on ainakin kätevä, kun meillä on näin iso kasa näitä ämpärejä. Joo. Hoplaa. Ei sitten. Ja mä käytän mut nyt en ekaa kertaa OBS Studiota, mä yleensä käytän OBS Classicia näitä videoita kuvatessani. Joo. Oi, nyt meillä on väärä kone. Onneksi näitä tätä ruokaa pystyy syömään raakanakin. Oikeesti tätä misklikkien väärää, mitä mä oon vetänyt. Ja hai syö nyt senkin. Kiitti vaan hai. Syöt mun misklikit. Noni, kerätään siitä sitten juotavaa. Mutta joo. Tuo menee aironi. Otan, ei niin lähellä. Ota se. Lennä, koukkuni. Ei sitten. Kaikki muu se ympärillä, paitsi se aironi. Mä luulen, että tästä videosta tulee aika pitkä ja tylsä, jos mä vaan kerään tässä tätä kamaa, joten jos tehdään niin, että hei, tule, hyvä. Tule. En saa lausettakaan loppuun tässä pelissä, kun tää on niin intensiivinen peli. Joo. Mä luulen, että tää video alkaa olla tässä näin. Heitä ihmeessä peukkuu tälle. Yritetään saada tälle uudelle sarjalle 5 tykkäystä. Onko se mahdollista? Joo, näin ensi videossa. Se on sitten moi. Onko se sitten tätä peliä tai jotain? En tiedä.